110. Oikein nopee, toista nopee 2. Ja vasen nopee, kirraa. Toista vasen nopee, kirraa. 3 ja oikein pitkä hidas. Ja vasen täys suppu. 160. Oikein eli tiukka ahdas. Toista oikein eli tiukka ahdas. 120. Ja oikein nopea risteys, ahdas lopussa. 120. Ja nyt vasen täys, ahdas. 120. Oikein helppo, pidä sisällä. 8. Vasen täys, 340. Nyt oikealle 4 ja vasen eri miinus. 8 ja oikein ehkä pyöree yli nypyn. 200. Oikein eri helppo 8. Ja oikein täys 127. Ja oikein eri miinus yli nypyn heittää 5. Vasen eri miinus ahdas. Ja huomio nyppy 3 oikein tosi hidas. 5. Ja oikein täys 8. Oikein eri ehkä pyöree 8. Vasen eri jouhee 5 ja vasemmalle 4 vasen pitkä nopea kirra yli nypyn sumppuun rauhoittaisesti. Ja nyt pyörä oikein pitkä nopea kirraa ja vasen eri pidä sisällä yli nypyn sumppuun. Ja oikein eri miinus sumppuun. Ja oikein ja vasen hidas yli nypyn. Toista hidas yli nypyn. 4 ja vasen pitkä hidas pidä sisällä. 4 ja oikein piru pitkä nopea kirraa. Toista piru pitkä nopea kirraa. 5 ja vasen hidas tosi ahdas, älä. 5. Vasemmalle 4 oikein tosi hidas. Ja vasemmalle oikein pitkä nopea. Pitkä nopea on tää. 6. Ja oikein nopea kirraa. Kivi ulkona. Toista nopea kirraa. Kivi ulkona. Mä otan laveasti menee. Joo. Mä puhun tänne.